Omasta taustastani ehkä sen verran myös, että siis mun tausta on musiikkitieteissä kautta etnomusikologiassa kautta populaarimusiikin tutkimuksessa. En ole varsinaisesti hip-hop-entusiasti, en juurikaan kuuntele sitä muuta kuin tutkimustarkoituksissa, mutta taas toisaalta niin kuin sen semmoinen niin kuin asema tässä tämmöisessä laajemmassa kulttuurisessa ympäristössä ja tietoisuudessa niin kiinnostaa kovasti, ja just se muutos, mikä tässä sanotaanko viimeisen 20-30 vuoden aikana Suomessakin on tapahtunut siihen liittyen, ja miten siitä on tullut niin sanotusti valtavirtaa, niin on se, mikä niin kuin mua erityisesti kiinnostaa. Ja sitä kautta kyllä sitten yksittäisemmät esimerkit sieltä täältä. Et yksi tuommoinen tuohon äskeiseen mainintaan kommenttiin viitaten, niin yksi semmoinen tapaustutkimus, mitä mä tuossa tein, niin liittyy ei niinkään hip-hoppiin vaan, tai räppiin, vaan yksinkertaisesti sellaiseen musiikkiin, lauluihin, joissa käytetään sanaa neegeri nimessä. Ja sitten kun mä rupesin etsimään näitä kappaleita, niin sieltä tuli vastaan tämä tämmöinen niin kuin aika laajakin korpus nimenomaan YouTuben kautta, jossa se, no jos ajatellaan näitä tämmöisiä historiallisempia esimerkkejä, että niissä semmoinen avoin rasistisuus on ehkä vähän välillä vähän niin kuin tulkinnanvaraisempaa, mutta sanan semmoisesta niin kuin tavallaan etymologiasta ja painolastista huolimatta. Mutta sitten näissä YouTube-tavarassa niin sitä ei yritetty peitellä millään tavalla, vaan siellä on sitten viilelty ja selkiä ja sen tapaisia asioita niin visuaalisesti mukana. Ja semmoista materiaalia, mitä ei niin tosiaan kyllä mikään levyyhtiö varmaan oikein voisi julkaista ja mitä ei ole kauhean hauska kuunnella. Mutta se, mikä siinä niin tavallaan on kiehtovaa, on juuri se, että sit se on kuitenkin tämä hip-hop kautta rap, se musiikillinen konteksti, jonka avulla se tai musiikillinen ilmaisuvaranto, jonka avulla näitä viestejä välitetään eteenpäin. Ja ehkä siinä voi ajatella, että syntyy semmoinen mielenkiintoinen jännite sen semmoisen niin musiikinlajin historian ja sen lainausmerkeissä mustuuden välillä ja sitten tämän tämmöisen rasistisen sisältö. No joo, mutta se mikä mua niin kuin, tässä niin kuin, erityisesti osaltaan kiinnostaa, on tämä tämmöinen historiallinen ulottuvuus. Ja toivottavasti nyt en tässä mitään abstrakteja tarvittu lähetellä, että sikäli se mitä tästä puheenvuorosta on mainostettu, niin ei välttämättä pitänyt paikkaansa. Mutta mä lähden nyt liikkeelle tästä tämmöistä sukupolviajattelusta, että miten suomalaisen räpin historiaa on rakennettu. Ja että tuommoisena karkeana yleistyksenä voisi ehkä väittää ja erinäisiin historiallisiin lähteisiin tai historiankirjoituksen lähteisiin tukeutuen, niin tämmöinen tietynlainen kolmijaottelu kolmen eri sukupolven välillä, joita sitten nimitellään välillä vähän eri tavoin. Nyt on tärkeää huomata se, että tässä on kysymys nimenomaan historian kirjoituksesta. Minä en väitä, että tämä on historiallinen totuus tai totuus niin kuin menneisyydestä, vaan pikemminkin niin, että no menneisyys on yksi juttu, ja se on semmoinen kaos, mistä ei niin kuin helpolla tolkkua oteta, ja sitten olennaisempaa niin kuin mun päämäärin kannalta on kiinnittää huomiota siihen, että miten sitä menneisyyttä jäsennetään, miten tämä suomalaisen räpin historia rakennetaan. Ja siltä pohjalta niin kuin voidaan ajatella, että sieltä löytyy näitä tällaisia tiettyjä taitekohtia. Tuossa on linkki, onko nyt Rumban sivuilla tehtyyn semmoisen lyhyeseen artikkeliin, toi Panu Jansson, joka nyt on räpistä kirjoittanut, suomiräpistä enemmänkin, niin hänen artikkelinsa, mutta sitä kautta sitten oli rakennettu esimerkiksi tällainen aikajana, mistä nyt tietysti voi poimia sitten jotakin niin kuin keskeisiä tai keskeisinä pidettyjä aspekteja. Ja että tavallaan niin kuin edelleen korostasin sitä, että no niin, että se mitä menneisyydessä on tapahtunut on tosiaan yksi juttu ja siellä on tosia tapahtumia. Ja sitten yhtä lailla tämä on niin kuin tosi tapahtuma siitä, että miten se menneisyys on niin kuin sitten hahmotettu. Ja täältä nyt voi tietysti ajatella just näitä tämmöisiä tietynlaisia nousuja ja laskuja ja näitä sukupolvia ajatellen, niin että tässä 2000-luvun kohdalla näitä merkintöjä on huomattavasti enemmän kuin esimerkiksi vuonna 2004 tai 2005, että siellä ei niin kuin tämän mukaan ole tapahtunut yhtikäs mitään. Ja sitten niin päästään niin kuin tavallaan tämmöiseen valtavirtaistumiseen jossain määrin, mutta tämä nyt on yksi esimerkki siitä, miten tätä tietoa
menneisyydestä tuotetaan. Ja sitten tavallaan se kysymys on juuri siitä, että mitkä mahdollisesti ovat ne päämäärät ja niin sanotut salaiset agendat, niin kuin eräs brittiläinen musiikin historioitsija Jim Sampson näitä tavallaan tätä tämmöistä ongelmakenttää lähestyy. Tässä semmoisena teoreettisena lähtökohtana on tuo Murray Foremanin artikkeli tuommoisesta kirjasta kuin Redefining Mainstream Popular Music muutaman vuoden takaan, jossa hän just nimenomaan kiinnittyy tähän tämmöiseen niin kuin hip-hopin sisäisiin sukupolvierotteluihin, tai niin kuin hän sitä kutsuu tämmöisellä dissonanssitermillä. Mä en tiedä, se suomeksi ei käänny kovin hyvin, mutta käänsinpä kuitenkin. Ja sieltä sitten juuri näitä tämmöisiä vastakkaisia, mitkä tuossa Venlankin puheenvuorossa tuli sieltä tekijöiden suulla esiin, niin kuin juuri tämä tämmöinen, niin kuin, että miten sen tämmöiset sisäiset erottelut, miten ne toimii, tai ne on hyvin tavanomaisia, ja sitten miten ne linkittyy nimenomaan yhtäältä ikään, ja toisaalta sitten näihin tämmöisiin muulla tavoin niin kuin erottuviin osa-yleisöihin, jotka nyt sitten voisi ajatella, että ehkä määrittyy kielenkin ja sukupuolen ja niin poispäin, ja sitten tietysti tämmöisten niin kuin alagenrejen pohjalta. Että se, mihin hän sitten kiinnittää tai mainitsee tämmöisenä erityisenä piirteinä yleensä näissä keskusteluissa, niin on tämä tämmöinen, osaltaan tämä tämmöinen niin kuin tietty alkuperätarinoiden keskeisyys ja niissä esiintyvä sitten se semmoinen niin kuin viattomuuden kautta löytämisen diskurssi. Ja sitten, mikä tossakin niin kuin oikeastaan mun mielestä tuli esiin, sieltä on tämä tuomitseva nostalgia. Eli tavallaan se vanhempi sukupolvi nostalgisoimalla tavallaan esittää sen uudemman sukupolven tuotokset ehkä vähän vähemmän arvokkaina. Ja että tämä niin kuin tietysti tuo esiin sen semmoisen historian kirjoituksen poliittisuuden ja just tämän tämmöisen, niin kuin, että minkälaisia valtasuhteita, valtakysymyksiä sinne historian, sitä menneisyydestä tuotetun tiedon nimenomaan sen tuottamiseen liittyy. Tuolta, mikä nyt tämän layoutti vähän muuttui näköjään tässä, niin tuo ylärivi lukee metahistoriallisia tulkintoja. Ja että se semmoinen niin kuin laajempi käsitteellinen lähtökohta mulla on tämä ajatus metahistoriasta, mikä niin kuin voidaan ymmärtää historian historiana, eli että minkälaisia erilaisia historioita on ajan saatossa tuotettu. Ja juuri se, että miten, tai kysymys on erityisesti siitä, että miten sitä miten ne historiat kerrotaan, miten minkälaisia, niin voidaan puhua tämmöistä historiankirjoituksen kautta historian esitysten, sen ei todellakaan tarvitse olla vain kirjallisessa muodossa, sekä poetiikasta että politiikasta. Eli että on se semmoinen tietty tyyli, tietty tapa kertoa se tarinaa siitä menneisyydestä ja sillä ehkä niin kuin retorisesti yrittää vakuuttaa jostakin. Ja sitten taas toisaalta on se semmoinen suorempi päämäärähakuisuus, että se historia tuotetaan jotakin tarkoitusta varten. Yleensä se tuotetaan tämän päivän intresseistä, että siis se on aina sidoksissa siihen historian kirjoittamisen hetkeen. Ja tämä niin kuin sitten liittyy suoremmin siihen, että mikä tässä nyt niin kuin mun jutun ytimessä oikeastaan on tämä tämmöinen niin kuin tavallaan aika ennen sitä ensimmäistä sukupolvea. Ja että miten tämä tämmöinen niin kuin ehkä nämä alkuperätarinat tulee mukaan tähän suomalaista räppiä, suomiräppiä koskevaan historian kirjoitukseen ja siihen sillä tavalla sen semmoisen esihistoriaan. Tuossapa nyt on tuommoinen Mikko Alatalon sivulta, siis tämä on jännä piirre kyllä, että se Mikko, mä oon näitä asioita siis tämmöistä, ehkä voisi puhua usein tai laajemminkin suomalaisen populaarimusiikin rodullistamiseen liittyvissä erilaisissa tapaustutkimuksissa, mitä mä oon tehnyt, niin Mikko Alatalo tulee vastaan toistuvasti. Ja tässä on sitten nyt vaikkapa esimerkki siitä, että mikä on yksi väittämä ensimmäisestä suomalaisesta rap-kappaleesta. Jos ovi vain löytynyt pois. Näin on. Onko näin? Näin on. Sä tiedät meidät. Näin on.
tarkoitus. Näin on. Tällainen biisi. Ja nyt tietysti niin kuin tavallaan mun tarkoitusperin on oikeastaan aika toissijasta silleen se kiistely siitä, että onko tämä ensimmäinen suomalainen rap-kappale vai ei. Se mikä mua kiinnostaa on se, että se nimetään sellaiseksi. Ja sellaisena se niin kuin tämä nimeäminen niin kuin on otettava tosiasiana tässä. Ja sitten siitä voidaan mennä niin kuin eteenpäin pohtia sitä, että millä tavalla tämä kenties liittyy just tämmöisen niin kuin, lainausmerkeissä mustan musiikin omimisen semmoisen historialliseen jatkumoon ja niihin muihin, että miten tämmöinen muualta tullut ja nimenomaan niin kuin, tämmöiseen kulttuuriseen mustuuteen liitetty musiikillinen ilmaisumuoto, että miten se sitten niin kuin Suomessa, minkälaisen muodon se saa Suomessa ja miten se merkityksellistetään Suomessa. Ja tietysti tässä yhteydessä sitten on olennaista myös kiinnittää huomiota siihen, että mitä ne on ne musiikilliset detaljit siellä, joiden pohjalta sitten voidaan ehkä käydä sitä keskustelua, että miten tämmöinen kappale mahdollisesti niin kuin eroaa tuosta tämmöisestä tämän päivän suomiräpistä ja sen musiikillisista ilmaisukeinoista. Tämä niin kuin toisaalta voi ajatella, että tässä on samasta jossain määrin kysymys kuin siitä, tai semmoinen se ajatus siitä, että no, tai että se just niin kuin tavallaan mitä Venla tekee, että tämmöinen kysymys siitä, että miten tämmöiset niin kuin musiikillis-sanalliset ilmaisukeinot, että minkälaisia historiallisia yhteyksiä niiden välille voidaan hahmottaa ja rakentaa, että missä määrin niin kuin, tai tavallaan se semmoinen niin kuin pyrkimys ja just se niiden yhteyksien hahmottaminen kautta rakentaminen, niin että minkälaisia kytköksiä sillä sitten ehkä on tämmöiseen niin kuin kysymyksen kulttuurisesta appropriaatiosta ja siitä semmoisesta niin kuin, erityisesti sen NS-mustan kulttuurisen ilmaisun omimisesta. Ja että miksi se tavallaan pitää sen niin kuin tavallaan nykyisyys erityisesti hahmottaa sitten sen semmoisen kansallisen paikallisen ja paikallisten perinteiden tai tämmöisten niin kuin enemmän tai vähemmän rakennettujen perinteiden varassa. Ja että siinä tietysti tavallaan tullaan myös siihen kysymykseen, että no, että siitä kansallisesta päästään kyllä myös semmoisen oman suohon, että mikä sitten, niin miksi se on juuri niin kuin suomalainen, mikä se tekee suomalaisen. Voitaisiko puhua vaikkapa sitten pohjalaisesta tai tällaisista niin kuin alueellisista identiteeteistä yhtä lailla. Ja näitä esimerkkejä sitten niin kuin tavallaan tähän kansallisuuteen liittyen kyllä niin kuin löytyy tuolta menneisyydestä. Tämä on nyt tuolta JJJ-kirjasta Suomalaisen rockin historia, mikä tietysti on myös kiinnostava piirre, että siinä tämä suomalainen hip-hop kautta suomi-rap on alistettu tälle rockin tämmöiselle lavealle käsitykselle, mikä ei välttämättä sitten aina kaikissa tilanteissa natsaa yhteen sen mukaan, että miten hip-hop ja rap varsinkin tämmöisestä niin kuin sieltä sisäpiiriläisten kannalta ymmärretään. Mutta tässä on niin kuin tietysti se historiallinen hetki otettava huomioon, että tämä on tavallaan siinä 10 vuotta sen ensimmäisen aallon jälkeen, jossa tavallaan ei vielä ollut semmoista tietoa tai aavistusta ehkä siitä, että 2 vuoden kuluttua Fintelligence räjäyttää potin ja niin poispäin. Ja siinä niin kuin sitten lähestytään sitä asiaa sille, no tämän suomalaisuuden, että suomalaisinta, eli että siinä niin kuin korostetaan sitä semmoista kansallista identiteettiä. Ja sitten jos näitä luetaan, en tiedä kuinka hyvin ne näkyy, mutta siinä on ensimmäisenä Erich Dorff Band, Jumalauta pojat, Disco Rap 1. Onko kellään muuten tästä biisistä äänitettä olemassa? Koska se on yksi biisi, jota mä en ole onnistunut löytämään yhtään mistään. Ei YouTubesta, ei mistään tuolta. Mutta jos semmoinen tulee vastaan, niin mä mielelläni otan kopionsa. Jean-Pierre Kusela, saattokeikka rap, siitä mulla on, mutta mä jätän nyt tuon ääniesimerkin väliin. Raaka-aska kautta Popeda, heimies rap, pale tai palle oville, duk rap, eli tämmöistä suomenruotsalaista rappia, joka ei ehkä tässä yhteydessä, tai se on tavallaan omalaatuinen esimerkki tässä yhteydessä. Sitten on Bad ja Ryd rap, mä en tiedä kuinka moni tästä muistaa Bad ja Ryd komediaklassikon televisiosta, mutta näitä tämmöisiä. Juho Antti Koiranen, Röpönallen rap, eli tämä on Titi Nalle, joka esittää tämän. Kumikameli Murkulat, Slager, humpparap, joka on siis tämmöinen tanssi
tanssiorkesteri, heillä on sitten tämmöinen humppa, räpi ja juperuonnos. Mutta se mikä tästä niinku tavallaan erottuu tietysti on tämä tämmöinen niinku aika eksplisiittinen komediallinen kehys tai humoristinen kehys. Ja tuota, se, että miten, jos nyt ajatellaan, että se eka sukupolvi nyt sitä on käsitelty juuri tämmöisen niinku humoristisuuden ja humoriräpin nimikkeen alla, niin että tavallaan tässä kohtaa, jos nyt se raja vedetään suurin piirtein varsinkin tähän 8-9 vuoteen, missä niinku Pääkköset sitten toi tämän tämmöisen ehkä varsinaisemmin, tai siis sanotaanko bänditasolla suomalaisen räpin julkisuuteen, niin suomenkielisen räpin, niin tuota, nämä kaikki muut on yksittäisiä esityksiä, joissa sitten on se semmoinen niin kuin, tavallaan sketsihahmo siellä takana. Mutta tässäkin just se, että suomalaisuus jollakin tavalla yhdistyy sitten tähän tämmöiseen humoristisuuteen, ja ehkäpä myös silleen, että, tai se kysymys, mikä tästä voidaan nostaa esiin, niin on se, että missä määrin tässä rap asetetaan naurunalaiseksi ja sen suomalaisuuden niin kuin varjolla. Ja näitä tämmöisiä niin kuin historiallisia kytkentöjä tietysti niin kuin löytyy sieltä täältä, niitä tulee vastaan yllättävistä paikoista. Mä yritin löytää, mä muistan kyllä selkeästi jonkun, se saattoi olla televisiohaastattelu. M.A. Numminen totesi omasta tuotannosta, että mehän tehtiin räppiä jo 70-luvun alussa, tai vuonna 1970, ja 70 sitä ei vaan nimitetty sellaiseksi, tai jotenkin sillä tavalla, että hän niin kuin tavallaan omii sen, tällainen, voidaan puhua tämmöistä historiallisesta omimisesta tästä, että omisen musiikinlajin menneisyyden ja tuota niin, esittää tehneensä sitä tavallaan niin kuin tiedostamattomasti ehkä jossain määrin, mutta kuitenkin sillä tavalla, että se kytketään siihen semmoisen niin kuin omaan paikalliseen tekemiseen ja tietyssä mielessä häivytetään sitten se semmoinen niin kuin just se yhdysvaltalainen ja se musta historia vähemmälle sieltä. No niin, tässä on siis Spede-elokuvista tutun leppoisen koomikon Simo Salmisen muistokirjoitus, josta sitten löytyy tämmöinen yksi kappale. Salmisen omaperäisen laulutyylin takia häntä voi pitää eräänlaisena suomalaisen rap-musiikin uranuurtena, vaikka moista musiikkityylistä ei tuolloin vielä tiedettykään. Eli tässä se viedään itse asiassa 60-luvulle tämä tuota, suomalaisen rapin syntymä, jos niikseen haluaa. Sitä ajatellaan. Tietysti myös siinä se komediallinen kehys kyllä tulee hänen, jos sitä yhtään tarkastelee, no vaikkapa nyt ihan tämänkin kuvan perusteella, että Pelle hyppääjä ja tuota, suomalaisen räpin pioneeri, jos nyt näin sitten voidaan sanoa. Mutta eli tavallaan, jos tätä nyt sitten palautetaan tähän sen Murray Foremanin tarjoamaan tietynlaiseen semmoiseen niin kuin käsitteellisempään kehykseen näistä tämmöisistä vastakohtaisuuksien diskurssista, että minkälaisia nämä suomirapin sisäiset sukupolviriitasoinut sitten mahtaisi olla, niin sitä nyt voi lähestyä ihan tämän sukupolvikuilun ajatuksen, tai miksi näitä tämmöisiä sukupolvierotteluita täytyy niin vahvasti tehdä. Sehän ei ole pelkästään historiankirjoituksen tekele, vaan kyllä niin kuin tätä tapahtuu skeneen sisälläkin, niin kuin tuli jo esiin. Ja sitten just näin, että miten nämä tämmöiset niin kuin eronteot heijastuu siellä semmoisen nimityksen tasolla, että millä tavalla nimeämällä asiat niin kuin voidaan niiden välisiä eroja korostaa ja luoda arvoasetelmia. Ja sitten ehkä, niin kuin, jos sitä lähestyy just tämän tämmöisen sukupolvijaottelun pohjalta, niin sieltä on hahmotettavissa tiettyjä semmoisia toistuvia erotteluita, ja jotka niin joissa sitten taas tavallaan niin kuin nämä tämmöiset kysymykset autenttisuudesta kumpuaa kyllä kans usein esiin eri muodoissaan. Mutta sillä tavalla kiinnostavasti, että tuossa alkuvaiheessa kysymys oli pitkälti, että monessa yhteydessä se, että voiko suomen kielellä uskottavasti kautta aidosti esittää niin kuin räppiä. Ja siinä tässä niin kuin just Pääkköset kautta Raptori versus Damn the Band oli semmoinen niin kuin tietynlainen. Rumpalehdestä vuodelta 90 muistaakseni löytyi parinkin aukeaman kokoinen iso artikkeli, koska se lehti oli silloin iso, niin tuota, jossa niin kuin on, se on hyödyllistä luettavaa ihan noin niin kuin sen suurelta, miten tämä tämmöinen niin kuin aitouskeskustelu oli hyvin väkevää jo silloin. Ja silloin minusta oikein hyviä niin kuin mielipiteitä ja tulkintoja siitä aitouden suhteellisuudesta esitetään. Ja sitten tämä huumori versus autenttinen tuossa 2000-luvun ja sitten ehkä tänä päivänä just tämä kaupallinen versus jotain muuta. Että se mikä ehkä niin kuin, tässä, en tiedä, siellä on se kysymysmerkki sen takia, että en ole vielä ihan päättänyt, että olisiko tämä semmoinen tietynlainen loppupäätelmä tässä, että miten tästä on hahmotettavissa myös tämmöinen tietynlainen niin kuin, prosessi, jossa se semmoinen niin kuin vieras kulttuurimuoto otetaan haltuun yhdessä vaiheessa tekemällä se naurunalaiseksi tämmöisen
luomalla yhteyksiä just tämmöisen huumorin kautta komediallisuuteen, ja sitten kun siitä tulee valtavirtaa, niin ruvetaan omimaan sen historiaa ja esittämään sen historia paikallisesti niin kuin tavallaan vähintäänkin monimuotoisempana kuin mitä on totuttu ajattelemaan, mutta myös tämmöisen niin kuin, kulttuurisen appropriation ulottuvuuksiin kytkeytyen. Niin kuin sen, että mitä sanoit alussa, ja meillähän tuli joitakin kuulijoita lisää siihen, että tosiaan niin kuin historian kirjoituksen, eli miten esimerkiksi toimittajat ja muut on nähnyt ja tehnyt tätä historiaa, että sitten jos me ajatellaan tämmöisiä esiintyjiä ja Suomi hip-hopin harrastajia, niin siellähän on, sitten ihan hirvittävän vahva se, että se ei ole mitään hip-hopia, että ne huumoriräppi, että se on tavallaan täysin naurettava asia, että se ei niin kuin, että on hyvin sitä vastaan, sitten, että se on taas toisenlainen, niin kuin, että ei koe, että se millään lailla olisi hip-hoppia ainakaan, eikä myöskään räppiä. No, joo, se on kieltämättä kiinnostava piirre ja tuntuu toistuva, mutta mun mielestä niin kuin se Payfacen kirja Rappiotaidetta, jossa niin kuin, on siis paljon noita haastatteluja hyödynnetty myös, toki se on toimitettu ja sillä tavalla, että siihen tulee näitä tämmöisiä sen historian kirjoittamisen ja historiallisen tiedon tuottamisen kerrostumia mukaan sitten useampiakin, mutta se mikä mulle ainakin sieltä niin kuin tuli nopeasti vastaan oli se, että vaikka näitä tämmöisiä niin kuin äänenpainoja on runsaasti, joissa raptori erityisesti esitetään niin kuin täysin niin kuin tämmöisenä epäaitona ja muuta, niin se oli monille tekijöille ollut kuitenkin se keskeinen ponsi siihen, että miksi tätä oli ruvettu tekemään tätä hommaa, eli tavallaan, että siellä on semmoinen jännä kaksisuuntainen mielialahäiriö siinä kohti. En mä sano, että kaikki tai että se vähän niin kuin, että toiset tyypit piti raptoria niin ok, ja toiset taas sitten ei todellakaan ok. Sama koskee myös sitä keskustelua siellä 90-luvun alussa, että yhtä artikkelia varten kävi aika paljon sitä sen aikaista aikalaiskirjoittelua, siis just journalistista kirjoittelua läpi, niin että siinäkin niin kuin tavallaan siinä journalistisessa kirjoittelussa niin kuin huomaa semmoisen muutoksen just vuoden 91-92 tienoilla, että siihen saakka siihen ilmiön suhtauduttiin huomattavasti positiivisemmin. Ja sitten se tavallaan taittuu, että sitten siitä ruvetaan puhumaan just tämmöisenä vitsinä. Mutta toisaalta se kans niinku kieli semmoista tietynlaisesta epävarmuudesta ja ehkä epätietoisuudesta, tai ainakin itse olen valmis tulkitsemaan sen nimenomaan suhteessa siihen kysymykseen, että miten tämmöinen afrikkalais-amerikkalainen tavallaan ilmaisumuoto, miten sen, että tavallaan tiedostetaan se omimisen aspektit siinä ja ruvetaan niin kuin ehkä, että siihen tulee semmoinen toisen tyyppinen eettinen pohjavire siihen keskusteluun, ja joka ehkä lisää sitten sitä semmoista kyseenalaistavuuden ulottuvuutta siinä. Että se mikä niin kuin, se keskeinen niin kuin ehkä ulottuvuus tai johtopäätös, minkä tästä voi tehdä, niin tietysti liittyy siihen, että juuri tähän ajatukseen, että tämä historian tuottaminen ja historia sinänsä on moniäänistä. Että kun näitä kirjoja ja esityksiä, se on semmoinen ehkä historian kirjoituksen konventio sitten taas, että se on pakko pakottaa semmoisen niin kuin jotenkin tämmöisen niin kuin selkeään narratiiviin kertomukseen, että siitä se alkoi ja sitten oli se huippuvuosi ja sitten alettiin mennä sinne alamäkeen tai jotain muuta, mutta se on semmoinen niin kuin tavallaan tasainen kertomus ja jatkumo monesti. Ja sitten just sen semmoinen niin kuin enemmän sen moniäänisyyden tuominen mukaan siihen keskusteluun, niin ehkä koetaanko se sitten liian vaikeaksi tai muuta, mutta että se ehkä unohtuu sitten niissä. Et mun mielestä malliesimerkki tästä on oikeastaan se kirja nimeltä Suomen musiikin historia, populaarimusiikki vuodelta 2003, jolloin siis oltiin niin kuin todistettu jo tämä tämmöisen niin kuin suomiräpin buumi. Niin kirjassa ei mainita suomi-hiphoppia sanallakaan. No sen käsittely loppuu vuoteen 90 pyöreesti, mikä olisi tietysti tarjonnut mahdollisuuden käsitellä tätä 80-luvun lopun, 90-luvun taitteista sitä Pääkköset Raptori-ilmiötä, jota esimerkiksi siinä JJJ-kirjassa, joka ilmestyi 5 vuotta aikaisemmin, niin käsitellään aika paljonkin.
Että tavallaan siinä kohtaa niin kun on historian tämmöistä aika autoritatiivisesta lähteistä, 600-sivuisesta, 8-osaisen kirjasarjan osasesta, jota niin kun on kyllä oppilaitoksissa luettu moneen kertaan ja niin poispäin, niin sieltä on jätetty tämmöinen ilmiö kokonaan pois. Ja sitten esitetään, että loppupäätelmänä, että suomalaisen populaarimusiikin historia on tavallaan tämmöisen niin kuin, laulettavuuden ja mitenkä se nyt se meneekään se ihan siellä lopussa oleva semmoinen tietynlainen päätelmä, melodiallisen laulettavuuden historiaa, jotenkin näin se menee siellä. Mutta kuitenkin niin kuin se kysymys, mikä siinä ainakin itselle heräsi, on, että miten kenties niin kuin rap, suomi rap, haastaisi tätä tällaista tulkintaa, tällaista niin kuin yhden lauseen mittaista summausta 200 vuoden muutoksista suomalaisessa populaarimusiikista tai populaarimusiikista Suomessa. Et sikäli niin kuin, se on aika radikaalikin esimerkki. Toinen genre, mikä sieltä, tai tämmöinen niin kuin ilmiö, mikä sieltä puuttuu, niin on metalli. Elikkä siinä on tehty aika rankkoja rajauksia sen suhteen, että miten suomalaisen populaarimusiikin historia loppujen lopuksi, sanoisin, on haluttu ymmärtää, joka palauttaa meidät siihen kysymykseen, että mikä on niin kuin, tavallaan historian kirjoituksen politiikka. Miten tekijät on perustellut sen, että on rajattu ulos? Niin, tämä on kiintoisa kysymys, että he käyttää siinä kirjassa perusteena niin kuin vähän tämmöistä ekonomista lähestymistapaa, että 90- tai 80-90-lukujen taite on sen semmoinen tavallaan käsittelyn laajuuden kannalta. Että sillä ei oikein semmoista selkeää sisällöllistä perustetta tarjota. No, sattuneista syistä tuntemaan kirjoittajat suhteellisen hyvin, niin sitten kun muutama tuoppi on juotu, niin sitten sanotaan, että me jätettiin ne pois sen takia, kun emme tiedä niistä mitään. Mutta se oli tehty aika nopeasti se kirjasarja myöskin, että mä tiedän ainakin siitä kansanmusiikin osasta, että siellä on ollut niin kuin aika monen niin kuin kiire tai siinä, että siinä on ollut jotain hässäkkää siinä tekemisessä. Että mä en usko, että se johtuu semmoisista asioista, että sitä, tämä kirjaosa kyllä pohjautuu niin kuin hyvin pitkäikäisiä. Täytyy kyllä, mä niin kuin silleen annan heille kunnian siitä, että he on nimenomaan sen vanhemman populaarimusiikin asiantuntijoita ja sinne 70-luvulle asti vähintäänkin. Niin kuin, niin se on, ja siis mun mielestä se on hyvä kirja, kyllä se kannattaa lukea, mutta että siinä on vaan nämä tämmöiset, niin kuin, kun lähemmäs tätä päivää tullaan, niin sitten tulee tämmöiset niin kuin, siihen omaan henkilökohtaiseen tavallaan kompetenssiin liittyvät asiat niin kuin on vaikuttaneet siihen, ja joita ei sitten niin kuin ole haluttu ehkä sillä tavalla niin kuin edes. Saattaa olla, että siinä kohtaa niin kuin ajalliset resurssit ja muut on tullut vastaan, mutta niin. Kertoo semmoista hyvä esimerkki vaan just tämmöisestä musiikin historiaakin koskevasta, sitä osa, tai niin kuin, miten se on aina osa, mikä se sana on, siis osittaista ja just sille, että minkälaisia niin kuin semmoisia tavallaan enempi tai vähempi tietoisia päämääriä, minkälainen tarina halutaan sitten viime kädessä välittää sen kirjan, tässä tapauksessa kirjan avulla. Siis tämä täytyy vielä nyt korostaa tähän loppuun, että siis historiahan ei tarvitse todellakaan olla kirjamuodossa, vaan ja esimerkiksi tällaiset JJJkin alkoi radiosarjana, että sikäli just tämmöisissä vähän ehkä uudemmissa ilmiöissä, niin mä ajattelin, että Bassoradiohan nyt tarjoaa semmoisen aivan loistavan esimerkin siitä, että miten hiphopin kautta rapin historiaa esitetään ja se materiaali, mikä on saatavilla niin kuin monien vuosienkin takaa, niin edelleen niin on hyvä semmoinen aitta siinä suhteessa, jos nyt jostakin sitten energiaa riittäisi semmoiseen.